No hei taas ja aivan ihanaa ystävänpäivää teille kaikille. Nyt on taas ollut väliä näillä videoilla. Minä en tällä hetkellä mun nettipimanossa ollut, mulla laajakaista eronnut pelaamaan. Mä nyt yritän puhelimella saada hyvin tehtyä tämän, mutta tietysti tämä on aina uuden harjoittelua ja kokeilua sitten, että saisin myös puhelimella hyviä videoita tehtyä. Ehkä saattaa tulla parempikin, mutta sen näkee sitten. Mitä ystävyys minulle merkitsee? Ystävyys on minulle ehkä enemmänkin sitä, että se on toisesta välittämistä ja semmoista universaalia rakkautta, tai erityisesti universaalin rakkauden välittämistä. Ja näin minä haluan, että se ei ole pelkästään sitä, että se on niin ihminen ihmiselle tai yhdelle ihmiselle, vaan pyrittäisiin niin yhdistymään ja välittämään sitä universaalista rakkautta niin ystävyydeksi, agape-rakkautta. Se on varmaan se, ja itse pyrin siihen ja omassa työssäni onkin, että se on enemmän sitä agape-rakkautta ja välittämistä. Siitä tulee hyvä olo, kun sitä välittää kaikille. Ja on universaalin rakkauden kanavan niin kuin välittäjänä, kun antaa siihen luvan. Se on meille kaikille mahdollista. Ja nyt voitaisiin pieni hetki hiljentyä. Ja otetaan vastaan sitä universaalia rakkautta. Ja sä voit tässä nyt sitten myös itse kokea sitä. Ota hyvä asento. Voit sulkea silmäsi tai olla silmät auki. Hengitä nenän kautta sisään. Puhalla suun kautta ulos. Hengitä nenän kautta sisään. Ja puhalla suun kautta ulos. Nenän kautta sisään. Ja suun kautta ulos. Tämä universaali rakkaus vastaan. Se virtaa valon ja rakkauden korkeimmista lähteistä. Siellä, missä maa ja taivas kohtaa. Ja maadoita itsesi. Ja yhdistä itsesi äitimaan ytimeen. Kuvitella sen ihana isona kristallina. Ja ota sieltä myös energia vastaan. Anna näiden kahden energian yhdistyä sinun sydämessä. Toinen virtaa ylhäältä päin sinun sydämeesi. Ja toinen alhaasta äitimaan ytimestä. Ja tekee sydämesi kohdalla spiraalia. Ja pyörii siinä hetken. Ja valot yhdistyvät toisiinsa spiraalimaisiksi. Läpäisten sinut. Ylhäältä päin tuleva valo meni alas äitimaan ytimeen asti. Ja alhaalta tuleva valo meni valon ja rakkauden lähteeseen. Hengitä syvään. Ja voit tuntea, kuinka rauhallinen mieli tyyntyy. Sydänalossa saattaa lämmetä. Kämmenet lämpiä. Hengitä syvään. Hengitä vielä syvään. Nenän kautta sisään. Ja suun kautta ulos.
Ja välitetään myös tätä universaalia rakkautta koko maailmaan tai koko maailmaan. Voit kuvitella käsiesi väliin maapallon. Laita kädet sen maapallon ympärille. Ja välitetään maailmaa joka ikiseen kolkkaan, missä on pimeyttä ja häiritsevää valtaa. Universaalia rakkautta. Toimitamme kanavana. Mitä useampi kanava sinne sitä välittää, sitä enemmän siitä on hyötyä. Samalla kun me välitämme tätä ihanaa rakkautta myös muille ja maailmalle, missä sitä tarvitaan, se hoitaa myös meitä itseään. Voit antaa luvan olla jatkossa kanavana tuonne universaalille rakkaudelle. Jos niin haluat. Sinä olet valo ja rakkaus. Ota universaali rakkaus vastaan. Ja anna ihmeiden tapahtua. Se voi olla ihmeellistä. Siitä tulee hyvä olo. Hengitä syvään, oikein syvän nenän kautta. Ja puhalla sun kautta ulos. Hengitä nenän kautta sisään. Ja puhalla sun kautta ulos. Ja voit pikkuhiljaa tulla tähän hetkeen. Ja vereittäytyä. Naute tästä päivästä. Ystävien, perheen, itsenäisyydessä mene metsään tai lähde ulos. Ihan miltä sitä tuntuu. Minä lähden tänä päivänä poikani kanssa teatteriin ja sen jälkeen poikani lähtee kaverinsa syntymäpäiville. Eli siinä on niin ystävänpäivän juhlaa ihan tarpeeksi. Ja lapsen ilo on myös sitten äidille aika paljon iloa. Siitä saan minäkin paljon. Ja nyt tähän hetkeen mä otan meille enkelipakasta kortin. Katsotaan mitä meille halutaan sanoa tästä. Ja minä toivon, että sulle tulee hyvä olo tästä universaalin rakkauden lähetyksestä. Ja sinun ei tarvitse huolia siitä, se on energia, mitä mä lähetän, se on madoutettu. Kauneus. No eipäs nyt kyllä näy eikä tarkenna tuota. Mutta tähän tuli kauneus. Huomaa hyvyys kaikkialla ympärilläsi. Eli aika hyvin onkin tähän teemaan, että universaali rakkautta, eli siihen liittyy nimenomaan, että huomataan se kauneus sieltä huonojen asioidenkin ympärillä. Ei keskitytä niihin huonoihin asioihin, vaan pyritään näkemään ne hyvät asiat siinä omassa elämässä, muiden elämässä tai tilanteissa, mitä on. Että kyllä se on aina hyvää. Jos ei sitä heti näe, niin viimeistään se näkee sitten vähän eteenpäin mennessä, että asiat on kuitenkin mennyt juuri niin kuin pitää.
Ja kannattaa pyrkiä positiivisuuteen. Eli positiivisuus kantaa hyvin pitkälle näissä asioissa. Otetaan vielä toinen. Mitä enkelit haluaa myös kertoa? Viattomuus. Salli itsesi nähdä maailma uusin silmin. Sallitaan se rakkaus nähdä maailma vähän toisella tavalla. Että ei nähdäkään niitä negatiivisia asioita, vaan pyritään keskittymään niihin hyviin asioihin. Eli silloin se, mihinkä me keskitytään, niin se lisääntyy. Jos me keskitytään negatiivisiin asioihin tai negatiivisiin tunteisiin, niin silloin ne yleensä lisääntyy ja tuntuu ylitse pääsemättömiltä. Mutta silloin kun me pyritään keskittymään niihin hyviin asioihin ja näkemään niitä, niin silloinhan ne lisääntyvät. Se on vähän niin kuin vetovoiman laki. Mihin me keskitytään, niin se tulee. Ja vielä yksi. Lempeys. Eli kaikki vähän linkittyy näistä korteista nyt toisiinsa. Eli lempeys, omaksu välittävä lähestymistapa. Eli sama on ystävyyttä. Ja ihanat kortit juuri nimenomaan tähän päivään ja ystävyyteen. Ollaan lempeitä lähimmäisille ja rakkaille. Ehkä sille vihamiehellekin, jonka kanssa ei tulla toimeen. Niin yritetään nähdä hänet lempein silmin, mutta se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että meidän pitää alata kaveraamaan tai muuta, vaan kohdataan lempeydellä ja voidaan sitten sen jälkeen jatkaa matkaa, ettei jäädä niihin negatiivisiin tunteisiin kiinni, vaan pyritään hyväksymään se tilanne ja toiset ihmiset semmoisena kuin ne on, mutta se ei tarkoita sitä, että meidän tarvitsee hyväksyä oman elämään sellaista, sanotaanko näin lyhkäisesti. Sitten mä otan tästä minun omasta enkelikirjasta Arkkienkeli Mikaeli, mitä haluaa sanoa. Mihinkä pitäisi tässä hetkessä kiinnittää huomiota. Erityisesti tänä päivänä. Lukitaan ystävänpäivä. Mihin pitää kiinnittää erityisesti huomiota? Vielä otan tästä. Tuolta näkyy tuleva joku. Tuosta. Eli 3 korkkia ja 1 sitten tänne. Eli leike. Toivottavasti se tarkeni sen. Eli leike. Eli nyt voisin ajatella niin, että tällä voidaan tarkoittaa sisäistä lasta. Muistetaan ruokkia sitä ja ollaan iloisia ja leikillisiä. Ei oteta elämää nyt ihan niin vakavasti, että osataan nähdä ne positiiviset asiat. Vaikka siellä on ikäviä asioita, niin ruokitaan sitä meidän omaa sisäistä lasta jollakin tavalla. Lähdetään vaikka lasten kanssa leikkimään. Jos on kummilapsi, niin leikitään niiden kanssa. Jos on eläimiä, niin leikitään niidenkin kanssa. Ja se on aika normaalia niille, joilla se on. Mutta myös jollakin muulla yritetään nauttia hetkestä tai ihan pelkästä kahvikupista, kun se saadaan. Ja tuntee se ja otetaan se ilolla vastaan. Ja ystävän kanssa voi vähän olla leikkimielinen. Ei mene aina niin synkkiin vesiin tai muulla tavalla, niin pyritään siihen positiivisuuteen ja leikillisyyteen. Tänne tuli raha. Mä luulen, että tämä on keskiössä aika monilla elämästä raha. Siihen myös linkittyy parantuminen. Opinnot ja uuden oppiminen.
Eli onko tässä nyt mahdollisesti niin kuin lisätienestistä tai rahan liittyvistä, että myös leikillisyyden ja erilaisten kokeilujen avulla niin pystyy hankkimaan myös lisää rahaa, että ei ota liian vakavasti asioita ja mahdollista hankkia tai ei sabotoi itseltään sitä uuden tulemista, että vapauttaa tavallaan niin kuin sen universaalin rakkauden avulla itseään ottamaan vastaan sitä hyvää ja sitä oikeaa rakkautta, mitä meille halutaan tarjota, että me huomattaisiin ja nähtäisiin. Ja siihen liittyy uuden oppiminen, että kannattaa tutkia erilaisia vaihtoehtoja, millä tavalla voisi lähteä työstämään itseään ja oppia uutta ja mahdollisesti sen avulla saada sitten sitä lisärahaa tai jopa uuden ammatin. Jos ei ole tyytyväinen tähän hetkeen tai rahat ei riitä. Ja leiki, niin tavallaan leikillisyyden avullakin, että jos joku intohimoinen asia, että tykkää vaikka kuvata tai tehdä taidetta tai muuta, niin pystyy leikitellen tavallaan myös niin kuin kehittämään uusia asioita. Sitä voidaan sanoa myös luovuudeksi. Niin yrittää saada niitä. Tai sitten uskaltaa heittäytyä. Silloin kun me ollaan ilossa ja rakkaudessa, pystytään elämään ja menemään elämässä eteenpäin, niin silloin me lähdetään vetämään myös aukaistaan sitä sydäntä uusille asioille ja pystytään sitä uutta kohti menemään. Ja nyt ehkä niin kuin mahdollisesti tämä raha voi viestiä myös sitä, että parannutaan jollakin tavalla, että sallitaan itselle myös se yltäkylläisyys. Aletaan rakastaa itseämme enemmän, että sallitaan itsellemme se raha, mitä meille tulee. Joskus se saattaa merkitä sitä, että me mennään oman mukavuusalueen ulkopuolelle. Että se vaatii sitä parantumista, että me aletaan vetämään sitä niin kuin puoleen. Ja kuten siinä meditaatiossa oli, että salli itsellesi universaalinen rakkaus, niin sehän on nimenomaan energia, mikä meille tulee. Raha on energia. Se, mihin me keskitytään, niin sitä me vedetään puoleen. Eli jos me keskitytään siihen puutteeseen ja puutetilaan, niin se pitääkään lähteä mielessä ja ajatuksista muuttamaan pois. Että jos me puhutaan koko aika siitä, että voiko kaikki on niin kallista ja kaikki menee siihen ja mitään muuta en saa kuin laskuja. Niin mitään muuta kuin en saa laskuja, niin se on tavallaan, kun jos sä keskityt siihen, niin sä vedät myös silloin sitä puoleen. Ja silloin kannattaa lähteä muuttamaan ajatusmallia, niin muuta siinä kohti lauseeseen. Kiitos, että mulla on rahaa maksaa nämä laskut. Että muuta ajatusmaailma sinne positiiviseen ja pyri välttämään kaikkea negatiivista, mikä liittyy rahaan. Ja tässä tulee myös se parantuminen, että kun sä teet itse sen oivalluksen siihen, miten sitä yltäkylläisyyttä, se voi olla materiaalista, jos on ehkä elämäntilanne semmoinen, että rahaa ei välttämättä pysty hankkimaan, että on tavallaan niin kuin semmoinen blokkitilanne, niin se yltäkylläisyys voi tulla sitten materiaalisena tai jollakin muulla tavalla lahjoituksena, mutta se pitää niin kuin osata ottaa vastaan ja löytää. Mahdollisesti joutuu pyytämään, mutta sen myös saa. Ne tilanteet ei ole lopullisia, mutta aukaisee itselleen se sydämen kunnolla ja ottaa vastaan se, mitä universumi haluaa sinulle antaa. Eli leikiä ole ilossa silti huolimatta. Se on mahdollista, vaikka se on vaikeaa. Ja se opinnot ja uuden oppiminen ehdottomasti kannattaa. Sillä se on aina avain uuteen. Se aukaisee sinun omia ajatuksia, sä saat uusia perspektiiviä. Kun sä muutat omia ajatuksia, niin myös elämä muuttuu. Ja sisältö siinä elämässä muuttuu. Se vaikuttaa hyvin monen asiaan. Ja sitten minä otan vielä tästä mun lempipakasta. Mistä mä viimeksi puhuin siitä, niin siitä kuusta. Tätä mä teen vieläkin. Ja seuraan itse sitä kuun kiertoa. Ja siihen onkin hyvä vinkki mulla siihen kuun kierron seuraamiseen. Että siitähän pystyy semmoinen ajasto-almanakan ostamaan kaupasta. Se muistaakseni maksaa 1 euron. Ja siinä näkyy kaikki kuun vaiheet, puolikuu ja täysikuu.
ja mustakuu. Siinä näkyy kaikki, niin sä pystyt manuaalisestikin seuraamaan, jos et tykkää internetissä olla. Tai jos haluat ihan semmoisen laittaa seinälle. Pystyt sitten sen avulla vähän tutkimaan sitä, mitä sulla tapahtuu eri kuukauden aikoina. Jos ei niin kuin tässä vaiheessa esimerkiksi astrologiaan halua niin syvemmälle lähteä. Mutta nämäkin oivallukset riittää varsinkin kun lähtee itseään ja omaa intuitiota kuuntelemaan. Ja kortit, nämä ja näitäkin voi tehdä itse, näitä kortteja. Se ei vaadi rahaa, jos niin kuin rahasta on puute, niin tee itse. Nämä voi sitten laminoida. Ja se on paljon paremman energian saan resonoimaan sinun itseesi, jos sinä mahdollisesti teetkin ne itsellesi. Ne on juuri sinulle silloin tehty, mutta silloin kannattaa myös muistaa se, että et mielellään anna niitä muille, vaan ne on sinun henkilökohtaisia kortteja. Ja ne on auttamassa sitten sinun oman tien kulkemisessa ja että pystyt kuuntelemaan sinun omaa intuitiotasi paremmin. Mutta katsotaan nyt täällä, mitä korttia tästä halutaan. Joo. Eli tässä kohti, kun lähdetään, on sitä uuden oppimista ja lähdetään parantumaan mahdollisesti sitä sydänhaavaa, raha-asioita tai yltäkylläisyyteen tai köyhyydestä johtuvaan. Ja täällä lukee prosperity lies ahead. Eli menestyminen on edessä. Siellä se on härässä. Ja härän aika on keväällä, siellä toukokuun vaiheessa. Eli kevättä kohti. Mä joskus taisinkin aikaisemmin tehdä semmoisen tulkinnan siitä mun taulusta, missä oli kevättä kohti ja sieltä lähti se yltäkylläisyys. Ja tämä nyt viittaa myös siihen ja vahvistaa niitä, että kevättä kohti kun mennään, niin kannattaa aloittaa jotakin uutta. Niin se menestyminen kyllä siellä tulee. Ja joskus, jos on semmoinen tilanne ja uskaltaa, niin kannattaa sijoittaa sellaiseen turvalliseen asiaan, itsensä opiskelun tai uuteen kehittämiseen. Ja pääset sille omalle tielle ja siihen oman sielusi kutsumukseen, mitä lähdetään niin kuin tekemään. Ja satsaukset ei tarvitse aina olla hirveän isoja. Ja joskus jos laitetaan enemmän, niin mahdollisesti saadaan sitten takaisin enemmän. Ja kannattaa olla varovainen, mihinkä sitä kuitenkin laittaa. Mutta mahdollisuuksia on kuitenkin paljon. Joskus pitää laittaa, että saa, koska rahakin on vain energiaa ja asioiden vaihtoväline. Otetaanko vielä toinen? Niin menestyminen on edessä. Joo. Eli tähän tuli tämä härkäkortti uudelleen. Täällä on nyt niinku täysikuu. Eli täällä on mustakuu härässä ja täysikuu. Eli keskitytään siihen, että se tarvitsee your dream need a practical plan, eli unelma, mikä tahansa sitten onkaan, niin se tarvitsee myös käytännön suunnitelman, jota kohti mennä. Ja sitten on niin kuin kauris. Ja täällä on tämmöisen syklin päättymisestä, että voi lähteä niin kuin uutta päin. Eli voi luottaa siihen, että se uusi kantaa ja kannattaa uskaltaa lähteä.
Mä katon vielä ton yhden ja täällä on confidence is your key to success. Eli luota. Ota vastaan se universaalinen rakkaus. Ja voit palata tähän videoon mahdollisesti, jos sä tarvit sitä energiaa, mikä käytiin alussa läpi. Mä välitän sitä koko tämän videon ajan. Mutta se luottamus, luota siihen ohjaukseen ja siihen tunteeseen, mikä sulla niin kuin tulee. Ja yritä kuitenkin välttää liian suuria ylilyöntejä. Eli nyt kun siirrytään myös, kun horoskoopissa mennään tai astrologiassa tai mennään niin kuin kaloihin, niin samalla tullaan myös kiinalaisessa astrologiassa tuohon tulihevosen aikakauteen ja se kestää vuoden. Niin se antaa myös potkua niille suunnitelmille ja ajaa sinua eteenpäin. Sulle saattaa tulla ehkä jonkunlainen vimma, mutta kannattaa kuitenkin, ja sitä ehkä tuo semmoista impulsiivisuutta, mutta kannattaa kuitenkin pysähtyä sen asian äärelle, että teet ne asiat järkevästi. Ja että sulla on oikeasti aikaa ja pystyt sitoutumaan siihen, mitä sinä haluat. Mutta näillä mennään nyt. Ja jos otat tästä ihan kaikki, mitä sinusta itsestä tuntuu, että sinun resonoi, ja jätä sitten niitä loput sitten muille. Ja nautitaan tästä ystävänpäivästä ja suunnitellaan sitä tulevaisuutta. Ja edelleenkin on äärimmäisen hyvä aika tehdä jotakin ihanaa. Eli seuraavan videon kun mä teen, niin mä puhun siinä energiabudjetoinnista. Ja mahdollisesti vähän vinkkaan siitä, miten sitä voi tehdä itselle. Siihen on monia eri tapoja. Ja minä toivotan nyt vielä kerran sulle oikein hyvää ystävänpäivää. Ja minä olen tosiaan Hannele ja tämä on Sydämen kutsu.